Hei, olen Mira Lappalainen, työterveyshoitaja. Olen ehdolla kunta- ja aluevaaleissa. Minulle on tärkeää, että Nurmijärvellä meillä on turvallista ja mukavaa asua. Haluan, että Nurmijärvi pysyy turvallisena lintukotona jatkossakin. Muita kehitettäviä asioita Nurmijärvellä on lasten ja nuorten palvelut. Lapsille ja nuorille pitäisi saada paremmat tilat tavata kavereitaan ja myös harrastemahdollisuuksia. Ikäihmisten palveluita pitäisi myös kehittää, kuten harrastemahdollisuuksia. Voisi olla tämmöisiä senioriasuinkortteleita, jossa myös sitten tapaa muita senioreita ja siellä on seuraa. Nurmijärvellä on myös pidettävä jokainen meidän taajama elinvoimaisena, myös meidän kylät. Kuntaa pitää tasapuolisesti kehittää. Myös julkista liikennettä on kehitettävä jatkossa koko kunnassa. Meillä on tällä hetkellä aika huonot julkisen palvelun liikenteet. Se ei joka puolella meidän kuntaa liiku kunnolla niin kuin pitäisi. Aluevaaleissa olen sitä mieltä, että meidän terveyskeskukset on säilytettävä. Myös lääkäriin on päästävä nopeammin ja takaisinsoittojärjestelmän pitää toimia paremmin ja sitä on kehitettävä. Kouluihin on myös saatava lisää psykologeja, sillä nuorten mielenterveysongelmiin on löydettävä ratkaisu. Tehdään yhdessä Nurmijärvestä parempi paikka asua. Kiitos kun äänestät.